Joo, morjesta vaan kaikille. Se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin jälleen kerran seuraamaan lisää Red Dead Redemption 2 läpi peluuta. Ja nyt lähdetään käyntiin, saa 36 ja jatkamista tällä videolla tykkäysoutta nähdä edelleen lisää tätä peliä. Joo, me mennään nyt mun aika luokse. Ja mä oon kyllä tänään, montako jaksoa mä oon kuvannut, no 5 RDR2 videota. Siis tuntuu, että kun mä oon edennyt niin paljon, kun katsoo vaikka tää meidän progressia. Niin me aloitettiin, niin kun aloitin niin kun tänään kuvaamaan tätä, niin mä olin jossain 51 tai 2% menossa tässä storissa, niin nyt meillä on 63%. Tuntuu, että mä oon kuvannut jotain 10 videota jo tätä tänään, mutta mä oon kuvannut vaan 5. Että no on se ainakin puolet sitä 10, että on pitänyt sille kunnon kuvausmaratoni ainakin tämän pelin suhteen nyt, että mulla olisi vielä se Spyro 3 vielä pelannut läpi ja sitten aloittelen tossa varmaan se sitten huomisessa sunnuntaina. Elikkä nyt on tosiaan 5. tammikuuta 2019, kun mä tätä kuvan, niin ajattelin, että voisi sitten sunnuntaina kuvata ainakin yhden tai jopa kaksikin ehkä tota Assassin's Creed Odyssey videota, koska mä sain tosiaan sen Batman Arkham City jo läpi tossa muutamia päiviä sitten, että ja mä sanoin siinä, että mä sitten tuon aloittamaan tuon Assassin's Creed Odysseyn, koska mä oon oottanut, että mä pääsen sitä aloittelemaan, kun on ollut jo se muutama päivä sitten tossa. Että en oo vielä pelannut yhtään, enkä oo kattonut videotakaan siitä, että kaikki mitä siinä pelissä tapahtuu, niin tulee ihan yllätyksenä meikälle, koska en oo tosiaan halunnut spoilantua. Ja minä sinä menet, et sä voi mennä hevonen, no. No niin, Maika ja Bill, nyt se Bill. There he is, old Black Lung Morgan. Shut up. Was you followed? Excuse me? Was you followed? You know who you're talking to. I ain't sure. I ain't sure about much no more. All I know is there's law whenever you're around. Is that so? Because it seems to me that since you've been riding with us, there ain't been nothing but trouble. Stirring things up all the time, getting in Dutch's ear. Seems wherever you is, there's Pinkertons and vice versa. So you better watch your goddamn mouth, boy! Or... Take it easy, cowboy. You're gonna do yourself a mischief, way you're heading. Micah, shut it! He started it! Dutch says we is to go on with plans to create a diversion. We gotta get some explosives to blow up the bridge. Keep the army out of here a few days. I think it's a real bad idea. I don't think Dutch cares too much what you think. That's clear. We gotta confuse him one last time. Then he and I will head to Blackwater, collect the money, and help everyone leave. He's got a boat lined up. Blackwater's a fool's errand. Everyone knows it. Even a greedy moron like you. It's Dutch's choice, Arthur. You're just a senior gun, same as the rest of us. Only you ain't well. I'm fine! Then you'll do Dutch's bidding. Which is robbing a stage that's coming from Annisburg full of explosives. Rob a stage. All we seem to ever do is rob a stage, you and me. Not me. You two. I got my own planning to do. You boys got this. Shit. Guess we have. Come on, Arthur. And cowpoke. Take it easy. You could do with a vacation, hmm? Tiedättekö mitä? Mä haluan epäillä, että tuo Maika on se rotta meidän joukossamme. Nyt on semmoinen fiilis, että tuo on kyllä, se tulee niin pettämään meillä. Se on varmasti ollut niitä noiden Pinkertonien minkälien niin kanssa niinku sama jutus. Ja nyt tuolla antaa niinku Dutchin, niin alkaa niinku manipuloida Dutchia, että se menee sinne Blackwater, että ne pidättää Dutchi tai tappaa sen siis. Sanhan onko oikea, sä ei sitten mitään spoilereita kommentteja, jos olette tämän pelin pelannut läpi tai olette kattonut jo joltain muulta tätä tarinaa jo läpi, että mä haluan itse sitten nähdä se, että mitä tässä käy. Missä Pinkertonia? Taisin nähdä vilauksen eessäpäin. Sanhan onko oikea, tuo Maika vaikuttaa nyt semmoiselta oikeasti. Se kysyy joka kerta Arthuriltakin, että ei kai sinua on seurattu. Paitsi no ei se mitään todista, että se olisi niinku meitä vastaan, että kysyy vaan Arthurilta, seurattiko sua. Nyt mua alkoi kiinnostaa sille, että onko mä oikeassa. Oikeassa tai väärässä, katsotaan. No niin, meidän piti siis dynamiittia saada.
down from Amherst. Rules by tonight. It'll take the two of us to stop it completely, or it'll never get done. Ehkä meidän pitää saada joku vaunu, jos hän tyynyy. Go play dead. Mä oon valmiiksi kuollut. No, I'm the better shot, and you're the better actor. No, you play dead, and I'll cover you. I got that. Oh, that's them coming now, I think. It'll be quite the show. Saa mitä tästä tulee. Get in position, okei. Okay. Mistä mä pääsen, hetkinen, täällä on tie. Hei. Asuuko täällä joku, täällä on nuoti ainakin päällä. Wait for build to attack. Siellä se menee. Ei perhana. Ei saakeli. Eikö minua olisi pitänyt mennä tuonne leikkiin kuoluttamaan, jo tarpeeksi kuollut muutenkin? Yskin jo verta ja kaikkea, niin... Ei osunut mukaan. Siellä. Vai perhana, kun se justi se... Noin. Suora naama. Hyvä. Get on the wagon. Okei. Selvä. Noniin, nyt pois täältä. Meillä on räjähteet. Näillä me räjähtetään tästä silta. Hevonen, seuraa minua. Älä jätä. Tule mukaan. Kuka nyt ei haluaisi niinku drinkkiä ton jälkeen? Kaikki haluaa niinku aina, kaikki sanoo aina ton, kun tehdään joku tehtävä, että joo, drinkotaan vaan, drink, ei perhana, no niin. Kuka haluu drinkin? Minulla olisi tälle pari täällä näin. Au. Pitäisikö mulla ottaa tämä tälle naamalle, niin mua ei tunnisteta. Paitsi noin varmaan jo tunnista. Noniin. Mistä tulee lisää? Tuolta varmaan. Mikä yllätys tänne tulee? Tuolta. Ei. Siitä sait otsas. Ei. Voi perhana. Älä sano, että mä ammuin sen hatun vaan. Okei, en ampunut pelkkää hattua. Ei hätää, Lännen nopein olen mä, Arthur Morgan. Vaikka teenkin samalla tässä vähän kuolemaa, niin kyllä sitä mennään. Oikeesti. Noin. Onko tuossa eessä joku? Hetkonen, se ei tän olla edes vihollinen. Okei, siis tämä on mun vaan vihattomia ihmisiä täällä. Hupsis. Swamp Driver. No minä haluan ajaa. Antaa nyt Billy ajaa. No, otetaan vaikka tämä nyt pois. What's wrong, Arthur? Nothing at all, boss. John,
Go drive this over to Bacchus Bridge. Get it hidden near there. He really does think he's in charge. You go on ahead. I need to speak with Arthur. Good work, son. What's going on? Listen. I know we ain't always seen eye to eye, and you find me irritating and a threat, and I like to annoy you. But right now, I need better from you, Arthur. Okay, Micah. Whatever you say. I ain't the bad guy you think I am, Arthur. But I am a survivor. Stick with me and you'll live. Oh, the bridge is probably a two-man job. You should probably go help Marston. Why don't you? Like I said, Dutch and I got planning to do for the train. There's a big picture here, Arthur. Trust me. Mä niin epäilen tota Mikea oikeesti. Oisinpa vielä oikeesti silleen oikeassa tota Mikea suhteen, että se on oikeesti meidän vihollinen. No, se jää nähtäväksi. Elikkäs... Mikäs on meidän seuraava? Missä meidän seuraava tehtävä? Voi hemmetti. Mennään tekemään tämä saman tien nyt, kun se on kumminkin on kaukana, niin samaa kai tehdä se tuo nyt, kun ollaan silleen ihan ok, silleen semilähellä tuota paikkaa, niin mennään tekemään se varmaan leikkaa siihen kohtaan sitten, kun päästään tonne. Menkää nyt, herra jumala, pois tieltä eläimet. You cannot use weapons in this area. No, miksi haluaisin käyttää aseita? En mä nyt hemmet intiaaneja halua suututtaa mun, mä haluan niitä mun perään. Onko ne just nämä intiaanit, jotka niinku tuijotti meitä silloin vielä vuoden tai semmoinen kielekkeen päällä, kun me oltiin menossa pois sieltä lumipaikassa silloin ihan ensimmäisessä osissa, taisi olla osa kolmonen tai nelonen. Okei, no ehkä mä etän mun hevosen tähän. Tietääkö näitä edes kuka mä oon, kun ne vaan päästä mut menemään tänne. Eivät edes kysy, että kuka olet. Vai onko se, onko jo niinku infottu, että minä olen jo ystävä? Täälläkö on niinku itse pääpomo? Vai onko se tuotelta? Eikö se on tämä? No niin, mennään puhua itse päällikkö intiaanille. No vaan mennään sisään. Let's go! Come in. You don't sound very well. I'm not. I think I'm dying. Then I hope you find peace. I don't know too much about peace. Apparently not. Did you have fun with my son, the impetuous prince? I believe you went on a raid with him. I'm sorry. I suppose I lack the grandeur of a conventional king. I don't know too many kings. Colonel Favors. He has already exacted some measure of revenge for the raid. Two women were assaulted by his men. I'm very sorry about all of this. Yes. Sometimes the correct path, the bravest path, is the least obvious and also the gentlest. I'm a great disappointment to my son. Your son seems to want a war. My son thinks there is glory in death. Maybe he's right, but for me, I saw death being handed out so freely by the most foolish of men, I never could equate it with victory. Glory has come in service. Maybe. Maybe not, I don't know. I've killed a lot of people. For a whole lot of dumb reasons, and I ain't never seen much glory in it. Well, your friend, Mr. Vanderlyn, he talks a lot. I don't know him, but my son is easily led. I'm not sure I get you. Well, perhaps we could go for a ride. I'm an old man. My whole life I have tried to bring peace. But I ain't doing so good. Then maybe you can take pity on my plight. Please, it won't take long. And maybe I can help you with that cough. Sir! I'm glad I caught you, sir.
Captain Monroe, do you know my friend, Mr. Morgan? No, sir. I don't have the pleasure. Arthur Morgan. It's an honor, sir. How can I help you, Captain? I was just in Saint-Denis. I spoke with the mayor. It's not good news, I'm afraid. May I ride with you for a little? Of course. Follow me. Okay, so where are we going? I want to show you a site up in the mountains that's long been sacred to me. A place for reflection and healing. What is this news, Captain Monroe? Yes, sir. As I mentioned, I did speak again with the mayor and the Bureau of Indian Affairs in Saint-Denis at length. But regrettably, it appears the oil company has already received approval to move forward with drilling on the reservation's land. I suppose there's much. So what does that mean for us now? I'm not sure just yet. I didn't get the impression anything would be happening for a few months. I'm very sorry, sir. I did everything I could. I know, Captain. And I assure you I will continue to do as much as I can. Mr. Morgan, would you have time to help me at all? I would rather certain actions were taken by friends outside the tribe. Joo, mikä siinä? I can help. That's good news. Sehän kunniapisteitä. Come meet me on the reservation whenever you can. Any assistance would be much appreciated, Mr. Morgan. Selvä. Se vaan niinku jatkat meidän mukana, paitsi me ei tällä kyllä tietä mihin se Erkka, niin sit. Tää on vaan yks suora tie. Anyway, okei, nyt sä lähet vai. I'll see you both soon. Sure. Thank you, Captain. Enjoy the ride. Coming through. Permanent. We'll continue on this way. I'm going to look for some herbs to give you. No, toivottavasti se pelastaa tämän meidän kuoleman yskän. Koska mä en halua, että Arthur kuolee, siis tää on oikeesti mukavaa. Mä tykkään Arthurista. Se on semmonen, että se ei niinku tykkää, tai niin se tappaa porukkaa, mutta se ei tapa, jos ei oo pakko. Että Arthur saa kyllä kunnioittaa silleen. Kunniallinen ihminen. Vaikka välillä on tullut kyllä ammuttu kaikki susia. Hyvä. Olin jo valmiina vetän aseen, kun näin punaisia täpliä kaartalla. We can talk if you want, Mr. Morgan. But don't feel like you have to. It's a beautiful ride ahead if you need some time to think. Easy. So, we don't know each other too well, but I wanted to speak to you about your son. I was there on the raid to steal back those horses, and, well, you know something of Dutch, I think. Yes. Oh, sorry, hold up a moment. That'll have to wait. Some of the plants I need will be growing down here. Okei. Okay. Jatketaan tarinaamme. Mitä tarinaamme, kun tarinaamme kohta? No, sori, etten ei vahingossa sitten polkenut niitä kasveja. Mitä sä teet? What are you doing? Mikä tää on? No, missä ne sun kasvit on? Missä ne sun kasvit kasvaa? No, eikö löydy? Häh? No niin. English mace. Okay. Let's continue on. Okei, tällä sataa koko ajan paljon. Yes, ei ole vähän aika sitten alkoi satamaan, mutta nyt tässä tauosta. Mostly from your friend Charles. I don't know why Dutch is getting involved in your situation. No, eikö se ole ihan tiedon, että koska se haluaa sen hämäyksen silleen, että meihin ei kiinnitä huomioon. So what can we do? I don't rightly know. Oop, sorry. You should be aware. Maybe there's a way to stop things from getting any more out of control. Thank you, Mr. Morgan. Let me give this some thought. Täh, Arthur's son. Things that bad on the reservation? Yes. This conflict with
Mikä tuo oli, että Arthur San? Arthurin poika, mikä? Olisikö pitänyt sen valita? Olisin ehkä tiennyt, mitä se olisi tuolla tai oltaisi tarkoitettu. But I have to continue to seek to resolve matters through peaceful negotiation. War would be futile. Your people are lucky to have you. I'm not so sure about that. No, äläs nyt. Wait, stop here. I want to pick some ginseng. Ginseng, mikä liian. Ei poletta niitä kasvoja vahingossakaan. Ai, tuo kasvi. This will combine well. Wait there. I'll put these in your saddlebag. Ei minulla satulalaukkua nyt ole, hei. Voi perhana, sä löysit sen. No. It tastes awful. But it'll help to keep your strength up. Okei, kiitos. All right, let's go. It's not much further now. Sano, puhuta mun tai Arturin sairaudesta. I appreciate the herbs, but I think it's gonna take more than that. I saw a doctor and he says I'm in a pretty bad way. I'm sorry to hear that. This situation we're in, me, Dutch, and the others, I don't know how long I got, but some of them, they still got a chance to have a life. I just think it, if I could give them that, then maybe this ain't all for nothing. I think there is much you can still do, Mr. Morgan. Toivottavasti. Täällä enää niinku mitään nyt, täällä tuli semmoinen kunnon sumu ja hirveä sadekeli. Tai ei sille niinku semmoinen hirveä kaatosade. Onko tässä tullut sillä kertaa sille kunnon kaatosade? Tuntuu, että on pelkkää vettava pilkkuseri pistellyt, kuten nyt voi. Mitä me nyt tehdään? Koska sä oot antanut mulle ne yrtit, niin mitä me nyt tehdään? Me vaan mennään täällä vai? Miksi me ei voida puhua mistään? Mä haluan puhua sulle. Kattokaa näitä maisemia, vaikka ei oikein näe, kun tää sumupilvi tai vastaava on tässä tiellä. Nice. Miksi me ollaan hiljaa? Varmaan se kuulla luonnon ääniä. Mä kuulen jotain musiikkia. Hyvin luonnollista on kuulla jotain musiikkia luonnosta. Ellei joku vaan soita siellä jotain. Mihin me mennään? Oliko meillä jotain päämäärää täällä vai? Koska se ainakin vaan, että mennään niinku vähän hevosilla ratsastaa vai sille. No niin, mitä me tehdään? Mulla taisi mennä ohi se, että mitä me nyt tehdään täällä. Tää? Mitä tapahtui? Joku kuollut? Hetkonen, mä näin tämän. Mä näin tämän matkan varrella. Someone who wanted to enrage you. Help me look around, please. The Tanupa is gone. Of course. What is it? A ceremonial pipe. There must be some clues. Pipe. Eikö pipe on niinku piippu? Hei. Mä löysin jotain. Onko tuo vesipullo? Take, no otetaan vaan. Moonshine.
jopa ennen rauhan paikka. Olisiko täällä jotakin? Hei, täällä on joku pullo. Pullo, pullo, missä on pullo? Whiskey. Bastards are having a party up here. Over here. Okei, okei, okei. Joku on vähän raivoissa pikkus. No minä en tuota ota. That empty bottle of whiskey. Well, if they drank all that, they couldn't have gotten too far. Mitäs tässä on tutkittavaa? There's some logs here they must have used as kindling. Täh, mun piti äsken tulla tänne, mutta sitten ei mitään. Hei, tuolla näyttäis olevan. Onko ne just ne? They must have been the ones who did this. Are you surprised this happened? Not at all. But I hope we were past this. Well, you got land they want. Land with oil. They moved us here. They've taken everything we had. I signed 3 treaties myself, and they've broken each one. No, they've taken the last hope. Mitäs tehdä? Now my people are going to want a war. A war they can't win. Not if I get it back. Get it back? Yeah, I'm gonna go in, get your chin up, and no one will be any the wiser. Would you do that? Kyllä. Well, you can't go. They know why you'd come. I don't have any money. No, I don't need your money. Jep. Siis tää Arthur on vähän niinku silleen kunnolla muuttunut. Tuntuu, että se niinku koko ajan silleen, että joo, mä en tee tätä ilman rahallista arvoa. Mutta tää on Arthurista tullut sellainen rauhanmies. Se ei halua mitään sotaa tai vastaavaa. Hei, boy. No niin. Hep, come on. Mä mietin, että mitä tässä on, kun keskellä tietä tämmönen homma. Are you not going down there? Koko ajan menossa, älä nyt hoputa. Herra jestas. No niin, sitten vaan mennä. Näyttämään niille. Yritän estää sota. Melkein tipuin. Melkein, mutta en ihan. No niin, siellä se leiri näkyy olevan. Paljonkohan siellä on niitä ihmisiä, jos me ollaan niinku... Mennään itseksemme vaan tänne. Horse cargo. Ei siis karko kuin... En tiedä, mitä mä ottaisin. Pitäisikö mä ottaa jouskari? Ja sitten mä ottaisin tähän jo... Otetaan tuo. Perhana, kun se menee noin kauas. Noin. Mitä? Miten niin ei ole kunniallista? Se oli vihollinen. Voisipa heittää dynamiitin noitten keskelle vaan. Mutta mä kaiketin pystyisinkö mä hoitamaan tää silleen hiljaa, mutta... Siitä ei tulisi mitään, ihan samaa vedetä näin. En tiedä. Pitäisikö?
Hei. En mä nyt olla lassoamaan niitä, se on aika turhaa tässä vai... Mitä? Noi, ota se jouskari. Paitsi miksi me menetään sitä kunniapistettä, jos mä yritän saada sen takaisin, sen jutun, mitä tuo intiaanipäällikkö haluaa. Jos mä yritän etes yhdesti mennä tälle hiljaa sitten vaan, jos ei onnistu, niin sitten ei onnistu, sitten aletaan mähiynä. Noniin. Laitetaanpa tämä päälle. Kaiken varalta eivät tunnista meitä. No niin, siinä yksi on makaa jotenkin, en tiedä mitä se edes tekee. Näkeekö se mua? Okei, ei näe. Tää tietenkin on ihan tyhjä. Voi perhana. Ei ihan sama. Come on, noi. Sen sitä saa, kun yrittää tehdä hiljaa kaiken. Ainakin saa helpommin tutkittu niitten leirin. No kama just sä sitten menet silleen. Vieläkö sitä tullaan vai hä? Ehkä mä vaan otan siellä lähe. Ei minä tota halunnut, ei. Noin saatiin näkee melasilleen pulassa, niin voinko me nyt luutata vaikka tää paikka, jos täällä olisi jotain mielenkiintoista. Take. Otetaan nyt kaikki mitä lähtee, saa ainakin tosta jouskariammuksia. Nuolia saadaan mukavasti tosta. Yeah boy! Miks tää on kuollu? En mä ainakaan sitä ampunut, niin... Tuli liikaa ryypättyä. Oh, maissi. Otetaan se ihan ilomielin tässä. Onko tässä pöydällä jotain muuta, jota mä voisin ottaa? Eipä ilmeisesti, mutta sama kai nääkin on luutata silleen, koska niistä saa yleensä ammuksia. Heikka mä luut... Noin. Luutetaan. En tainnut saada siltä mitään. Tota mä en voi luutata. No ihan sama antaa olla. Me saatiin se mitä me tultiin hakemaan, eli lähdetään vaan pois täältä. Return to Rainsfall. No boy. Yrittääkö tää matkia tai God of Waria? Come on boy. Read it boy. No niin, tehdään tämä ja sitten ensi kerralla ehkä voitaisiin tehdä se sitten se sillanräjäytyshomma Johnin kanssa. Ja katso mitä sitten saamme aikaan. No niin, liikku. No niin, sai mitä halusit. Ei ollut edes kova duunikaan sen eteen. Ai sä olet siinä, mä huomannut. Joo, minä löysin. I got your things, I think. Yes, thank you. I'm very sorry about this. Even sacred things are only things. People, the heart, matter more. Was anyone hurt? Yes. It's a bad business. I should not have let you do this for me.
but perhaps it will stop a bigger massacre. But these, maybe I can calm my people. Maybe I can calm my son. I hope so. Thank you. Take those herbs I gave you, please. And most of all, I hope you can find peace within yourself. He's a man who, not so long ago, I would have found weak and pathetic. Now I see as wise and thoughtful and sensible. I would love to help him, or at least stop Dutch pushing his son to do something real stupid. Kyllä, missä me nyt ollaan oikein? Okei, no me tästä ei ole pitkä matka Johnin luo. Mikä pirana tämä? Tää oli tää Captain. Captain! You agreed to help Captain Monroe at the... Ehkä me otas tehdä niin, että aloittaa ensi kerralla niinku tällä tehtävällä sitten. Ehkä sitten tehdään tää Johnin kanssa tää sillan räjätyshomma. Dutch has told you and John to blow up bridge using the explosive you stole with Bill. Joo, tehdään niin. Mä varmaan leikkaan, kun mä varmaan aloitan seuraavaksi sitten täältä ja sitten toivottavasti me ei niinku liikuta täältä, jos me liikutaan täältä jonnekin, niin toivottavasti ei niin kauas, että sitten kun saadaan se tehtävä loppu, niin oltaisiin sitten tässä jossain lähellä sitten, että voitaisiin siirtyä tähän tehtävään, mutta aika näyttää ja katsotaan meidän progressi. 64. Ei oo enää paljon, tai ei oo paljon. Ollaan kohta siinä 70% ja sitten meillä on 30% enää, että aletaan pikkuhiljaa lähestyä sitä loppua. Pikkuhiljaa. Pienin askelin aina mennään. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon. Jätkää missään videolle tykkäys, jos haluatte nähdä edelleen lisää RDR 2. Liittykätkää, kommentoikaa, laittakaa missä ilmoituskalo päälle, saatte ilmoituksesta videosta. Ja meikäläinen oli Temets kuten aina. Ja nähdään sitten ensi kerralla, kun jatketaan Red Dead Redemption 2 läpi peluuta. Se osti mun puolesta ensi kertaan tyypit ja moi moi.